Normi silleen niinku ei liipasimella. No joo, vissiin. Sitten vissiin pistää ensin sormen liipasimelle, kun tää. Tää on pystynyt vaan nyt jossain metrin yläpuolella. On. Mä otan videoa siitä. Nyt kyllä se ilma. Nyt mä ammun. Juse ampuu sieltä taivaalta tossa. Näin on hyvä, kun mä voin olla piilottena. Minä kun tuo äijä tuorvannut ammukkeli, niin tässä on äänevainemmat. Se on vieläkin ilmassa. Missä tuolla tää kelleä? Mitä vittää? Se on punottaa. Vaihdot sä asettaa.